olla pikkuhiljaa lopussa, mutta meillä on aikaa teille vielä soittaa yksi kappale. Ja sopivasti sen nimi on Aamen ja kioski kiinni. Sen verran tiedoksi, että meiltä ilmestyy uusi hieno albumi aivan tuota pikaa. Sen nimi on Kuljettajien keskellä ja se on tässä ihan parin viikon sisällä saatavissa erilaisista paikoista. Joten kaikki vaan kiminkapin ostamaan. Kuten pääministerimmekin kertoi, niin niitä rahoja ei saa jättää sinne tilille loikoilemaan, vaan ne pitää pistää kiertoon. Ja mikäpä olisi sitten parempi kuin käyttötarkoitus, kun ostaa Jari Rättöjen ja Käärmekeiton uusi albumi. Näin on! Myös meiltä niitä voi ostaa sitten seuraavalla keikolla totta kai. Vain käteisellä, kortti ei käy. Ja tiedättekö miksi? Se on näin sen takia, koska käteisellä rahalla sillä pääsee mihin vaan. Kuten Nivala Nukki sanoi, niin käteisellä rahalla pääsee aina helvetin porteille asti. Okei. Ja sitten välillä musiikkia. Go! En minä voi kun en minä pysty. En minä voi kun en minä räkkää. En minä kentää, en minä jaksa. En minä jaksa kun mua väsyttää. Mä sanon aamen, kioski on kiinni. Aamen, kioski on kiinni. Aamen, kioski on kiinni. Aamen, kioski on kiinni. En minä aina kun muutkaan ei koskaan. Jos joku joskus niin tuskinpa vaan onnistuvat kun mä koitin jo kerran. Ei homma toiminut silloinkaan. Mä sanon aamen, kioski on kiinni. Aamen, kioski on kiinni. Aamen, kioski on kiinni. Aamen, kioski on kiinni. Ja muinakin iltoina kontrabassoa meillä soittaa Ari Keinänen! Tämä seuraava herra on jo aikaisemmin esiteltykin, mutta koska hän on niin mukavan lupsakka mies, esitellään nyt vielä toisin kerran tuolla patteristun takana näitä kalvoja napsuttelee Jalmari Auvinen! Musukia ja Kalle mandoliinia. Meillä soittaa hyvät naiset ja herrat Mikko Mikko Majanen! Ja minun nimeni on Jari Rättyä ja yhdessä me olemme Käärmekeitto! Ei sitä huoleen, johtaja kertoo, köyhäkin saa minkä tarvitsee. Vielä on sullekin älykorttiauto ja kaikille alttaritalo TV. En minä nää kun en minä pitää kun en minä nää. Ei kuulu
korvissa paskaa, on kun ne huomais. Kun mua hävettää, mä sanon aamen, kioskilla kiinni, aamen, kioskilla kiinni, aamen, kioskilla kiinni, aamen, kioskilla kiinni, sanon aamen, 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 kioskilla kiinni. Kiitos paljon, moi moi! Kiitos paljon. Teillä on ollut huomattavan mukavaa soittaa tänä iltana. Mä oon sen verran tympeämielinen jätkä, että mä en sanois tolla tavalla, jos mä en tarkoitti sitä. Se on täällä noin katakin. Se on sopea. Oh, näin. Eri asiakkaita. Merci, oli järkä. Okei! Seuraava kappale kertoo sellaisista salaisuuksista, jota me täällä ei tulla koskaan tietämään, mitä oikeasti tapahtui. Kuka teki mitä. Mutta ehkä me pärjätään ilman sitä tietoa jollain tavalla. Kappaleen nimi on Halla Kataja. Otetaanko hehkutusalue? Otetaan. Noin! Pihastain, nyt olen aivan kaikkea ongelman. Pyydän, oi luottokaveri, nyt teidän vuokseni, mitä tarvitaan. Ja ne luut jää saunantaa, ei mennä tonkimaan, tiedä vielä minkä löytää. Joku onneton, levon saaduton, tästä yöllä jo pöytään. Katajan se rauhassa nukkua saa. Olkoon punatnuttuinen tai kuninkaallinen tai mikä vaan. Olkoon vaikka sukua, en mä ole lukua, mä kuulla saan. Ja ne luut jää saunalta, ei mennä tonkimaan, tiedä vielä mikä löytää. Joku onneton, levon saaduton, tästä lyömme jo pöytään. Alla Katajan se rauhassa nukkua saa. Taakse Helsinki, aja kaveri, jo hämärtää. Ei luu, yössä läpi on, valmistaa kun on, niin livetään. Ja ne luut jää saunantaa, ei mennä tonkimaan, tiedä paikka kaivattaisiin. Ja se onneton, yhä kuolloton, vaikka nousis hautajaisiin.
Auttakaa Päijänse rauhassa nukkuessaan. Auttakaa Päijänne kaiveta, ei kaiveta milloinkaan. Oikein hyvää yötä. Ja ei siis hyvää yötä, vaan hyvää illan jatkoa.